Mannerheimilta tuli sähkösanomat, että tätä kestä teidän, hän käskee teidän vetäytyä kolhoon. Kyllä nuo lapualaiset on sitten aika erikoista väkeä, kun he kielloista huolimatta jatkavat vain etenemistä. Ukko Laurila pani sen sähkösanoman taskuunsa ja sanoi, että tapellaan ensin. Punaiset oli täällä eteläpuolella koskee ja tuolla pohjoispuolella siellä oli sitten valkoisten sotamiehiä. Punaiset saapuvat tuolta lounaan suunnalta. Isä Laurila piti puhuttelun lähteville joukoille, että tähän asti on ollut leikkiä, mutta nyt alkaa sota ja sota vaatii uhrit. Silloin valkoiset tuolta Eväjärven suunnasta, kun hyökkäsivät tähän, niin punaisilla oli erittäin hyvä tilaisuus sitten konekiväärillä hallita tätä tilannetta. Taistelutahto näillä punakaartilaisilla oli todella mahtava, sen myöskin vastustajat tunnusti. Tässä alkoi olla melko lailla ummessa tuo piiritys.